Tänään ollaan täällä Kontiorannassa. Maailmassa parikolla Pessalt-kierrosta minä ja Perttu. Kova on tuuli. Koitetaan pelata vakioleikkiä, niin koitetaan pelata paremmin kuin 12 alusta. Joo. Tosiaan ykkösväylä tämmönen 160-metrinen par 3. Varmaan radan vaikein väylä. Oikealta vasemmalle aika kova tuuli. Katsotaan jos pääsis jollekin putulle. Joo. Hän pääti avauksessa kun 20 metriä puttia. Myötä tuuleen saa kovaa putata, että jaksaa korille asti ilmassaan. Laitais Perttu tarpeeksi korkea, siinä on myötä. Kakkosväylä tämmönen 220-metrinen par 4. Avaus semmonen 100-130 metrinen vuora ja siitä sitten hyssä korille. Tuo on kyllä hyvä. Täydellinen. Se ei oo tosiaan tää oli aika täydellinen avaus, tästä on jäljellä ehkä semmonen, mitä mä sanoisin 80-90 metriä. Hyssä tonnen tosen. Se on tiukka. Se ei oo hyvä. Ääripääty tähän ja hyvä pörö kakkosväylä. Kolmosväylä 107 metriä oikealle. Vaikea tuuli oikealta vasemmalle. Varsinkin jos ei osaa heittää forea. Tästä on varmaan idarilla päästä vaan tonne ringin reunalle. Mene läpi. On toi putilla. Vähän kuksi välistä, mutta se on siellä sellaiset ringissä. Ehkä vähän vajaa. Joo. Orikin päätyi kyllä nyt tähän sellaisella joululla tosta metälläkin. Tätä on kyllä yritetty, mutta 5 metriä. Nelosväylä tämmönen 100 metrin väylä. Ollaan 2-3 väylää. Taas olisi forea väylä. Jos saatte heittää forea, niin tää on teidän lempirata, mutta me ei osata, niin me heitään ryhtyä näihin foreväyliin. Taas kokeillaan midarilla semmoista suoristavaa hyssäillä. Aivan liian leveä. Näin. Hyvä. Se on vähän vajaa, mutta ringissä. Tuo avauspäätö tähän ehkä 6 metriä korin tasolla. Korotettu kori.
Nelosväylälle valitettavat puttimiset molemmilta. Jotkut saattaa tietää, että on ollut vähän putin kanssa tekemistä tuossa alkukaudella. Nelosväylä on tämmönen Parfemma 210 metriä. Jos tähän saatais kiipeä. Aika kovaa myötäinen on. Oh. On mahdollinen. Huono heitto, mutta Eagle paitaa siitä. Okei, Dissosella on tommonen PD, mutta tostakin tekee vielä Eagle. Tää on vähän semmonen par 4,5. Siitä ei tee Eagle. Oli huono heitto, mutta tää nyt jäi. Tossa on tommonen käppi, mistä voi hakea korille. Tai sit tuolta hysseen. Perttu hakee hysseen, mä varmaan tosta suoraan. Tästä voi tehdä vielä Eagle hyvällä lähärillä. Siitä ei tee Eagle. Kokeilen tästä suorasta käpistä putterilla. Jos osut tohon, niin sit se olisi aika lähellä. Kyllä toi on Eagle putilla. Tää on nyt 7 metrissä. Puttaa kotkaa. Pystyy tehdä. Hyvä Eagle. Se oli hyvä Eagle. Ollaan nyt 4-5 väylää. Yhden puttimissin kerran. Nyt on tämmönen 180 par 4, tämmönen hyssäavaus. Vähän sweeppaava. No tää on jo hyvä. Ai jumalauta. Niin huono idea. Oh my god. Toikin lähtee valuu tonne oikealle. Vois olla. Aha. No nyt ollaan selvittänyt väylälle 11. Pannaan etukymppi. Palataan vakioleiskainen 20 väylää. Ollaan 8 alle 10 väin jälkeen. Periaatteessa on hyviä putteja ja muuten on ollut aika vaikeeta on ollut. Nyt on tämmönen 170 metrinen paan merkki tonne laaksoväylä. Tästä päästä avaukseen on semmosen takaskin tonne vasemmalle vähän. Suora heitto käy siitä. Sais tulla jo. Joo, tuli tohon väylän reunaan, tosta pelaa kyllä, mutta ei mikään ehkä paras avaus tähän. Vasta tuli aika kova. Tää on aika tuulinen päivä, niin katsotaan. Takakymppi on ehdottomasti paljon vaikeampi kuin tuo etu. Etukympillä pitää tässä score. Siitä niin. Päätin tuurille ihan hyvään paikkaan, mutta on aika triki lähäri silti, että pitäis saada vähän antsaflexia tosta tossa käpistä. No se on aika early. Ihan tuurilla mut ringi.
Tässä pelaa hyvää soolorundia tänne. Kiitos. Ai. Se on autissa. Se on autissa. Siellä on sitä aika kovaa vastainen. Inbounds. Jatkellaan. Erittäin hyvät avaukset ja Perttu on tossa tommoset 20 senttiä ineessä. Ja meillä on vielä niinku 90 metriä kipalle ja väylään par 3. Sekin on autossa. Jätetään mulle vähän lähäriä. No pöydi. Ei. Nostopaari. Tosiaan tohon päät toi lähäri, niin käydään nostolle paarikolla. Hyvä soolopaari. Ei kun minua Äijä avaukset kuitenkin, mut soolopaari. Vaikka sit soolopaari. Vielä fore lähärille. Nyt ollaan 14 väylällä. 220 metriä paari. Femma ylämäkeen. Kovaa saa heittää, jos Kotka haluaa. Ollaan 10 alle 13 pelattu. Joo. Taustassa väylällä on skrämpähtiin. Äsken hyvä putti. Kahdella. Mä tuonne mäen päälle. Siinä ehkä 135 näyttää. Näet liikaa yli. Mikä on väylän reuna. Siitä voi pelaa vielä pöydä. Perttu voi hakea vähän isompaa heittoa. Early vaihteeksi. Ei aika trikimestaa, ajattelin, että olisi vähän parempi. Tästä pitäis päästä tuonne mutkaan melkein. Tai syvälle paikalle. Erittäin hyvä. Oh. Jees. 60 metriä korille pitäis olla aika helppo lähäri ja ottaa pöydi vielä. On hyvä. Ai saatana. Osuu alatolppaa, ei varmaan kunnon videoida, mutta tolppaa osuu. Vähän tosiaan vähän helpohko pöydi. Ja me ollaan nyt 11 alla. 16 väliä. Ja 15 metriä. Suora. Tehtiin Pertulle vähän noita tekemistä. Ahvanainen sais loistaa. Hyviä heittoja ei ole näkynyt tällä videolla vielä ihan hirveästi Pertulta. Ei näy nytkään. Jees. En mä nähnyt. Mikä väylä on? 17 väylä. 4 väylää jäljellä ollaan. 12 alla. Joo, 12 alla. Äsken siellä vähän tuhlattiin toi väylä. Aika kova vastainen. Oli kyllä tuolla 170 metriä suoraan. Rannelko. Käpille pitäis päästä, mutta se on väyläpeli, toi on pörö. Tuonne
aukolle pitäisi päästä, mutta veikkaan tähän vasta se ei oo menossa. Käännä. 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 Se on hyvä. Tipuin vaan. Perttu voi paikata ja laittaa sisään. Ihan hyvän näköinen, mutta ei se ihan korissa ole tää pinna. Joo, täällä on lähäri montussa. Otetaan sieltä peksiä. Lokataan sisään. Ihan vitus. Rasseavaus, joku 15 metriä koittaa sappero. Hyvä pörö. Aika kermanen avaus. Hyvä. Jyy. Yhteistyö Rainbowin kanssa. Päivän 3. onnistunut heitto. Kiitos Rainbow. Ei kun toinen. Rainbow voisi vähän sponsoroimaan ja kiesijuomista ja evästä. Kiitos. Päästiin pitkälle Eagle-putille tässä. 160 metrinen väylä. Tästä on joku 25. Pääsee runaan Eagle. Mene. Eikä voi yrittää paikata laittaa sen. Juu, nostoperä. Melkein, eipä mitään sittenkin. Vika väylä, ollaan 15 alle. Tämmönen 108 metrinen. Taas ois pore, mutta Mahdollisuus 16 alle kiesiä. Mut Rasse hoitaa. Me korri. Hyvä heitto. voi lähteä hakemaan tuolta tai haiseria vissiin. Jees. Jatketaan. Ihan suhkot alkoi avaa tähän pikalle. 16 alle. Rasse pelasi 14 alle. Kiesin. Juu, ei se nyt ehkä ihan noin ole, mutta... On kierros pelattu. 16 alle pelattiin. Ihan ok peliä. Meikältä ihan hyvä drive ja Pertulla. Mitä mietteet kierroksesta? Raivissa vähän hakemasta, mutta hyvää puttaamista. Jep. Hyvä kokonaisuus. Kiitos kun katsotte videoa ja palataan ensi videossa. Moi!